Eli jos on teimme tervetuloa takas Valiant Heartsin, mutta taas sitä myymme viimeksi jäätte. Votto. Hau, edetän Karli. Tää. Ai niin, tän se isä. Joo, se pitäis löytää tältä jostain Karl. Ehkä me ei saatais vissiin olla ilmeisesti täällä. Okei. Nyt se on mennyt. Jatketaan matkaa. Ja tossa on maassa jota. Se on luoti. Oli se luoti. Nyt pyydän, mä normaalisti näihin asioihin lähdet tässä välissä mukaan. Tarkoitan lähden höpötelemään kesken kaiken. Hei, Guitar Hero. Bandits Hero. Niin. Mulla on ollut ihan jumalaton katko tässä pelin aikana nyt. 2 kuukautta. Ja puhtaasti mun syy siihen on se. Mun koneessa oli ensinnäkin häikkää tossa koko kesään. Ja tää tallennussofta, mitä mä nyt vedän. Tää on mulle uusi. Koska aiemmilla, millä mä kuvasin, mulla oli ihan älyttömästi ongelmia. Meinaa tämänkin kanssa olla. Mä menen löytää semmoista kunnollista softaa tähän puuhaan, mutta nyt mulla on joku. Ja tuo äsken kyllä kärsi todella paljon mun käsissä, koska mä häsäisin. Kuollista sotavangas. Onks tässä mitään? Ei ilmeisesti. Okei, eteenpäin. Hau, näytä meille missä Karille ja Padre on. Tässä on tuo ainakin tuo Zeppelin. On kartalla alla. SOS. Please someone help me. Mitenkin me päästään sinne täältä? Pitää varoa tuota. Korkahan se Baron Dorfi tuossa samalla sitten. Mä tarvitaan kahva. Papyrus. Se on tuolla. Hei, tiedätkö mitä? Mä otan sinut nyt ja... Se oli näin. Mikäs sinä hakemassa? Muuten me kerätään sinne liekkeen. Mä uskoisin ainakin näin. Goodbye! Äkkiä, mennä. Elikkä... Anna tänne. Good boy. Noniin, äkkiä ovi auki. Jännä tuo pelittää vielä, vaikka sinä on minkälaista virta. Onhan myös pohdattu ihan helkutin kausi. Mikäs toi? Hei, pistol. Mutta alkoi, että se oli Mauseri, mutta ei se ollutkaan. Noniin. Pysä vetämään tuota niinkin. Me ei saa vedetty sitä tuosta suoraan. Joten ylös. Onks täällä mitään? Musta tuntuu, että tää tuo koira saahan myös jotenkin. No ei, vaan siellä on... Noni, tuli tänne. Purkki. Käy mä tällä purkilla teen. What's the point of this? Empty tinken. With this empty tinken we two things and äkkiä ylös. Se pois alta tai sitten pois mun niska. Ei se tippunutkaan. Näytti ihan siltä. Kynä. Mulla on löytetty tähän mennessä kaikki. Aivan. Kablau. Like a boss. Nyt oli yllättävän yksinkertaisia puzzleja. Ei tarvinnut hirveästi miettiä. Vedätä. Noni. Hipstakkeli. Ei kun niin. Takas päällä. Elikkä mä vedän alas. Ja hauha otas. Kerkis. Noni. Hyvä poika.
Hiiltäkö mä Karli? Elää, sanoit se mukaan vieläkin. Eihän se oo siellä alla enää. What? Vedetään sitten ja... Noin, äkkiä. Vedä. No kun sinä oot jo. No se on varmaan äskenkin ollut. Tän kloroformia, niin pyörä. Mitenkä painoi noin huonosti? I'm Dr. Doom, mun käsi ei kukaan halu joot. On niin epäpätevä tässä touhussa. Ainakin tänään. Aha. Paron Dorfi otti ja veistä sen mukansa. Noniin! Poika! Me hakemaan tuo Freddy ja Emil. Fiksu Karkli. Hetkellä on tunnettu ja sitten se ketä mä tarkoitan. Tai mitä tuo... Tuo. Anna tarkat. Aha. Freddy jätös jälkeen meistä. Ei sittenkään. Freddy kertoo tulta. Vasemmalta varjoista. Minä sinä tuon. No niin. Mitä tässä tapahtuu? Hei, wait a minute. No niin, mä tajusin tajuta. Mä tähän tuohon patoon. Tuo pääset lomman sitä rämmeä ylitystä. Ota sä ykkönen. Me katsotaan tämän. Nää. Kyllä, juurikin nää. Tästä mä pääsen nyrkeellä läpiitä. Mutta oliko tässä maassa mitään? Hyvä poika. Good boy. You did good. You did so well. Ei ne näe täällä muuta tällä hetkellä jotain. Mä tuon. Sitten me vissiin jatketaan Emilille. Pystyn mä kartoittaa tuota juokankaa. Pop, en voi päästä irti, koska mä kuollaan. En ollut minä! It was the dog! Ei, emme voi sen syksyllä. Get away, boy. No niin. Just asu. Kynää meitä, mitä me täällä tehdään? Antakin susta olla koira. Freddy räjättää itellen tien tuli. Freddyllä on ne voimapihit, joten... Hei, ota sinä tämä. Fetch the dynamite, boy. Ei, odota nyt, tule tänne. Otat sitä. No niin. Ja sitten menee tuon. No niin, Freddy. Kummallakin. Dyniistä. Se on yleensä ihan tuohon vaan. Eihän se syttynyt siihen. Siellä on selvä reikä, minkä se pitäisi tuonne liekkeihin pudota. Noi. Katso. I'm so genius. Jälkivis. Mitä idiootti? Se vanha dynamiitti sytty palaamaan. Ja minä menen ottamaan sen käteen. Kunnon turvannuja. Musta tuntuu, että tää kuva vähän klitsas jotenkin. Vähän. Tänne ehkä pitäisi olla näin läheltä. Uskoisin ainakin. Noniin.
poju. Ota siitä se. Nyt voin sanoa, että on vähän turhautunut. Tässä ei mennyt nyt yhtään mikään putkea. Otetaanpas. Mun on pakko tehdä niin, että mä otan uusiksi. Jos tää nyt viimeinkin menis ihan niinku pitää, sitten me nähdään mitä täällä tapahtuu. Totasi, että se, mikähän sitä se onkaan. Se oli se tappi. Tai tappi. Vipu! Joten nyt... Ei herrajumala. Nyt se koira on osa. No tänne. Sano tämä ensin. No vipu! Tulo hauhau takaisin. Vipu! Ja nytte! Vaiheta. Sen sit pitää sen dynamiitin. En mä kyllä usko, että ton koiran tuota dynamiittia. Pitää tuohon voi räjähtää milloin vaan. No mä en tiedä, mitä sen käy sen tuolle hauhaulle. Ei hyvin. Noin. Menee Freddy sieltä, se tulee avaamaan meille sen. Yes. Merci, mon ami. Nyt mä ymmärrän, mitä se... Miksi se sanois aie? Meri aie, minkä takia se sanois? Nyt me nähdään, mitä täällä tapahtuu. No niin, kato, kun siellä on... Joo. Ja sulla oli dynamiitti aiemmin, sen takia, joo. Okei. Nyt mä taisin tajuta. Mä voin heittää ton dynamiitin. Hyvä poika. Tuon päälle. En siihen vaan. Tämpäs tää tuonne. Kyllä lähettäis se sitten tuonne päälle. Ja mitä tästä tulee antaa? No ei se ainakaan niin pitää. Ei ku hei. Nyt se palaa. Mä luulisin pitää sytyttää tuolla ja silleen, mutta ei. Nyt! Äkkiä! Se on hyvä! Liekkien lävite! Se oli kolminkertainen kaboom. Noniin. Kello kilaat. Tippuks näitä? Ei. Mä ajattelin, että olisiko tippunut vielä yksi semmonen keräiltävä. Mutta ei. Elikkä! Dynamiittia mukaan. Sillä on auto. Me löydetään aina kohta. Anna, Carl. Mä oon koko Wolfpacki koto kasassa. Ne sai Carl. Victory had a bittersweet taste for Anna. Carl, seriously wounded, had been sent to a POW camp. Anna's father had disappeared with Baron von Dorf. And Emil was court-martialed for desertion. Cited for his bravery in Reims. Emil was fortunately pardoned and set free. Free to go back to the front. Takas etulinja. Hmm. February 21st, 1916. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddy were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter. Okay. That morning, the arrival of the mail raised spirits. Postipäivä. But the letter did not bring good news. In Saint-Mihiel, food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light. A photo of his grandson, Victor. Standing on both feet and learning to walk. No niin. Mitäs sit? Hauhau. No just sen näkis, että niillä on vielä tähän jotain. Ei niillä vaan kiivet, koska ne on rikkaa.
Tuo sukka. Täällä meillä on. Musta kuollut vai uuvahta? Ei täy. Aha. Palta sukka hukassa ja se käskee minun ehtiessä. Voi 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 ku sukka. Tossa on jotakin. Pelikortit. Haluatko se tämmösen takaisin? Herra Jumala. Reeks like death. Siinä on. Sano nyt vielä, että mä en voi pyykkäämään se. Polta sen tuossa, kaikki bakteerit sun muut. Itse asiassa se ei näköjään ollut kovin kaukaa haettu. Mun tarvii vettä ja ämpäri. Niinkö? Olisiko tää? Sori, en laita sukkaa tiskeihin. Kuka niin? Kuka niin tekis? Minä. Suopa. Ota. Saippu vaan. Ei oteta. Mihin asti me on mennyt? Tuunko taas tuonne leipiin tuo, jos se tähän vie sitten tuo paha haju. Jätkä näyttää X. No! Joo, se on lautan. Hei, siellä on tuo pulu. Tuu alas. Get down here! What? Vas? Kuilla vinkkejä, mitä sinä lukki? Niin? Sukka? No minulla on jo sukka. Mutta mitä me sen jälkeen? Toi on vanhoja uutisia. Old news. Vinkki. Tsekataan. Mikä on toka vinkki? Tiedän. Se voi pestä siellä jotenkin, mutta kun se ei ota sitä tuolle. Kun mä oon tällä hetkellä mitään muutakaan. Ja se ei aina ottaa sitä. Se vaan tuijottaa sitä. Eikä se koirakaan voi ottaa sitä. Tuo tänne. Paikka. Tule tänne palas, niin kerro mulle mitä mä tee, pulu. No niin, saatte vielä yksi vinkki. Come on, nytte. Niin? Sä puussa on pulu. Olen idiootti. Mun tarvitaan leipää, että tajustatko ota. Enpä minä pääsi. Koira ohta tosuukka. Tuu tähän. Paikka. No mikä pääkää bebebe? Sä tunget sitä halafatuu sukkaa sen koiras naamaan nyt. Patteri pitäpäri patteri on. Mitenkä se nyt tunki se suka? What the fuck? Joo, minä en ymmärrä. Tää on sitä pyykkisankari arke. Pyykit veks. No niin, ei kun se likaa veks. Siin. Älä vaan vummimme. Takkia pois, että se kerää. No. Ja nyt kelpaako? Nyt on hyvä. Kiitos musteista viimeinkin. Voit uskoa, että siinä oli oma työssä. On tääkin työmä. Onks mulla lapio ja kypärä? Noni. Pushina. Pushina. Mennään heittämään tää leipäiselle pululle vielä. Katsotaan mitä se antaa. Noin. Broida. Tule syömään.
Nyt saa käs. Fetch the bread! Ah, me tarvittiin sen sulan takia sen. Hölömmä minä. Nyt mä voin kirjoittaa. Marie. My dearest daughter. I heard from Carl. His condition is stable. He is still in the prisoner camp south of Reims. I hope to finally get permission to visit him. Thank you for the photo. It means so much. Red alert, red alert, sitten juossa. Siitähän olikin sitä kynästä ja mustista pitkää ilo. Mikäs tuolla? Kypär, työllistä kypär, niin olikin. Mikä meidän afrikkalaiset ystävät ottaa iskua? Ei hyvä. Noni. Sitten kuuli lisää porukkaa. Onks meillä täällä mitään keräiltävää? Meillä ei oo lapio kapuustainen. No! Se oli lähellä, se oli lähellä. No tämähän onkin turvallinen paikka. Muutama ramma dynamiittia, TNT:tä. Vedetään äkkiä ylös, niin kuin me räjähdetään täältä. Voi vaakuti putta kehu. Noni, nyt suoraan. Veivata. Niin nopeasti kuin pystytä. Ota kiinni. Ylös. Muuten me räjähdetään. Noni. Ylös. Mene, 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 mene. Hyvä. Ei kuoltu. Sinne. Jytke kuuluu edellä. Ville. Ota sarto minuu. Okei. Okay. Hetkinen, tuo... Ei, että näkee seura enemmän. Miks tuolla on... Puuta. Ei kai se merkkaa mitään. Okei. Okay. No ei. Me ei saa sitä menemään siitäkään, joten herran tälle puolelle ja työnnetään. Noin. Sitten tuosta noin. Aina kun se on ne voimapiirit. Puuta. Ja onko sitä puuta, kun me nyt vaan tarvitti? Eikä nyt ne on niin herkkiä, että ne... On ne. Onhan ne niin herkki. Tartaa siltä, että ei tänne Emiliassa. Joo, ei. Sama artimo takaisin, mutta paperi. Paperi ja kirje. Noniin. Meillä puuttuu vielä lippu. Sitten me ollaan saatu kaikki tällä kertaa. Okei, pojat. Me mennään. Me mennään eikä meinata. Tonight we dine in hell! Archie. Mä en oo mikään Archie. Tää? Mä yli. Ketju tarvita. Mistä mä kettinkin? Pojat, tähän ihmisketju. Ihmisketju on semmonen, että tuo pettä toisine käsistä ja jaloista. Ja minä vedän. Koska mä oon vahva. Tai me tarvitaan rengas. Ehkä se ei ollut niin vaikea juttu. Mutta minä tein sitä vaikea. Noniin. Mitä tässä on tukemalla täpi? Barber wire. Aahan sen nosti joo kertelee faktoja piikkilangasta. No kato, niistä puuttuukin rengas. Ei se niin iso juttu. Ja Freddyhan on silkkaa lihaa sitä. Iso könttä, niin... Aha. Ei se mitään ketkyjä tarvitse. Noni, eteenpäin. Lisää puuta, se on granaatteja. Kiva. Me pitää kaivaa tuon noihin pommeihin tuolla. Tai noihin ohjuksiin, raketteihin.
Mutta kun Wormsia pelas. Riit. No niin. Hei, koska jos näette valkoisen lipu. Kyllä Saksmanni syöksynyt syvälle rintama. Sisään. Okei, tuo jysäätään tosta. Onneksi otin granaatin mukaan. Täällä on vähän huono tuo. Toisin pitäisi ampua silloin, kun toinen lahtaa oikein justiin silleen, että tuo ammut ei aloita yhtä aikaa. No taktisesti todella huono juttu. Okei, mä saan sieltä kuin vaunu. No jos yksi puu kerta vääntää sitä noin paljon, niin montako... Siis se vaadit. No, tuolla on. Napsataanko tuo tosta määrästä? Kyllähän se, sillä on just sen näköä. Niin het, älkeä kuolko. Me ei tullut tänään tänne kuolemaan. Me tuli tappamaan saksalaisia. Go go. Valkoinen lippu, ylällä kello. Mutta me mennään alas. Jää sen lippu. Meillä on kaikki. Mä oon tän chapterin loppupuolella. Action to complete, those who fall. What? Eiku tuolla on tikkas, hölö me mennä. Äkkiä ylös. Flair. No mistä sinä nyt yksikaks tiedät, että se on Freddy? Hei. Okei. Okay. Hyvä poika. Tuo nade mulle. Niin, hyvä poika. Seuraavaks. No. Tuota ei saa tämmösenä auki. Miksi musta tuntuu, että... Jaa, täällä onkin vähän monimutkaisempi juttu tässä. Puzzle. Vuh. Täällä on lapioja. Avaimet löytyy. Avaimet mihinkä? Palataan tämmöstä nyt takaisin ja katsotaan. Tää viino, mitä se nyt kertoo. Military decorations. Aha, koristeet ja sen semmoista. Annetaanko mitään liukua vaan? Ei räjähty. Mä ajattelin, että se jysähtyy päin. Se on sinne, missä pitääkin. Sitten puuttuu jotakin. Miks tää puuttuu se veivi? Meillä me veivataan sitten. Joten tuho oli avain. No niin, sehän siellä. Tää veivi kampi. Tämä pyörä, rengas, ratti. Sulla on se! Laita se siihen. Mä puuttuuks tuota ylältä? Halo, johtaja Suomi! Mitä? Mä nyt ymmärtän, mitä se tarkoittaa. Freddy! I didn't really get what you said, but... Doesn't matter. Where can I handle this shit? Tää? Okei. Okay. Mikä me tuota granaattia tarvitti? Mikä on tuon naden kohtalo? T-
tuolla alalla ei näy mitään. No voi halavatu puusilinna. Näin me se saati. Ja onks Emililläkin on ruista rantas? Sulla on sen verran paskoa aikanaan kotona, että kyllä sen on se maataloushommissa on ruista saan. Sä et tullut vielä tarpeeksi lähellä. Siin. No. Hyvä. Sitten vedetään se tuohon. Siirruhan muuten lähdet sinä ton. Lentävä koira. Noni. Ups. Ei, nyt se on hyvä. Laiva on lastattu. Joukko tuhoa aseilla. Yes. Mitä me ammut? Hetkinen, mitä se Freddy sanooka? Niin joo, se oli tuosta oikealle puista ylös. Puista ylös. Siis hetkinen nyt. Tuosta oikealle ja puista ylös. Tarkoitatko se tuon? Yes. Enabled Freddy and his regiment to reach the rear line unharmed. Bravo, Freddy. Bill. Thank you very much. The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery. Emil received good news from Anna. Carl was recovering nicely. He was even walking again. Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering. 70,000 per month. Almost one Frenchman and one German every minute. And it went on for 10 months, day and night. Sota. May 8th, 1916. Emil's squad was sent on a mission to take back Fort Douaumont, a strategic point in the German defense. Fort Douaumont. Mutta. Älä pistä kaksi miestä valtaamaan yhden paikan. Kyllä työn nyt arvioittaa näitä vähän semmos yli. Hei, nyt onhan meillä. Meillä on secret weapon. Meillä on meidän koir. Me pystytään ihan mihin tahansa sen avulla. Ei mutta. Tää on nyt sen verran taas, tai siinä pisteessä, että mä en jättää tän tästä tähän. Ja toivon, että tästä tuli nyt sopivan pitoinen, koska mulla tuli tossa noita häseilyksiä ja muuta vastaavat. Niin. Mutta! Meidän kanavan taas seuraavassa videossa, toivon, että tykkäsit, jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin, mä katsotaan taas seuraavassa videossa, se on moro. Hyvitsi. Hyvitsi. Näettekö te ton? Se ei ollu siinä! Se ei just ollu siinä! Hyvit ja hyvit ja...